Minä olen Piippo Sarjotelta Kainuun korpitaittelija ja minäpä rupesin esittelemään tämmöisen kuin voimakas tahtoinen 92, se tarkoittaa voimakas tahtoinen nainen ja tota, minä taas tota, tässä selvitä, että miten tämä, tämä lähti tämä idea syntymään, niin minä heräsin taas siinä viiden, neljän nurkilla yöllä ja tuli alaston nainen, nainen tuli niin kuin mielikuvituksessa näin sen kuvan. Ja sitten mä ajattelin, että millä tavalla minä tekisin siitä voimakas tahto. Niin tota, minäpä rupesin sitä ideoimaan ja ajattelemaan ja pelkistämään ja tekemään vaikka mitään. Niin minäpä tässä tota, tällä tavalla muotto siitä alastomasta naisesta tämmöisen voimakas tahtoisen jalathan minä panin tämmöiset vähän vinksottaa tänne ja sitten käet taas mennään tänne persauksiin kiinni näin. Ja, ja rinnathan siinä tietysti täytyy olla ja sitten tietysti tuo sydän men tuonne avonaisen, koska tuota, se on tuommoinen voimakas tahto, niin se sydän siellä pomppi nui avonaisena. Ja sitten tietysti tuo siitä ja sitten tuota tukka hulumun siinä, että vähän semmoinen totinen on tietysti tuo naama, mutta tuota, se on tämmöinen tämä voimakas tahtone. Ja tällä tavalla siinä on kaikki pelit ja siinä on. Ja sitten mä minä kiäännän tällä sivurohviin, minkä näköinen se sivulta on tämmöinen näin. Minäpä sitten käännän vielä tästä ne takapuolelta, että tämmönen siinä tukka tietysti ja rinnat tuolta nupottaa tuo sydän, se on tuossa keskenä avonaisena, eli oikeastaan siinä on kaksi sydäntä, että tämmönen ja tuo käet tosiaan mennään tuon ja perissaukset siinä on, että tämmönen on minun taiteellinen näkemys tämmöisestä voimakastahtoisesta, että tuota Tällä tavalla minä olen halunnut tämä tämän tuuva essi, että tuota, kun niitä ei nykypäivänä kun valokuvia saa haa, hyviä, niin ei niitä tarvitse ihmiset olla sellaisia luonnollisen näköisiä kuin joskus ennen vanhaan, kun ei ole kameroita ollut. Niin ne on pitänyt niin ikuista ne ihmiset, hahmot, että ne olisivat niin todellisen näköisiä. Mutta nythän on tämä uusi aika ja pitää tämmöistä taiteellista vapautta olla. Että saa tehdä ihan miten, miten tykkäät. Tällä tavalla mä oon tuonut tämä essi, tämä voimakas tahto sen naisen 92 vuonna. Eipä muuta kuin kiitoksia.